No miksei sitä boikotoida sitten niin kuin laajemmin? No sanotaan, että palmuöljyn boikotointi ei poista sitä ongelmaa, joka ongelma on lähtökohtaisesti se, että meillä on liian vähän maa-alaa tällä pallolla kantamaan meidän elintasoa ja elämäntyyliä. Ja palmuöljy on siinä mielessä äärimmäisen hyvä kasvi, että se on todella tuottoisa verrattuna kaikkiin muihin kasviöljyihin tai kasvirasvoihin, mitä voidaan niin verrata siihen. Niin se on moninkertainen, kymmenkertainen se tuotto per hehtaari. Ja sitten sillä boikotilla me käytännössä siirryttäisiin vaan siihen, että sitä korvattaisiin jollain muulla kasvirasvalla tai kasviöljyllä, jolloin me tarvittaisiin vielä enemmän maanpinta-alaa. Eli se poistaisi paikallisen ongelman, mutta systeemitason ja globaalitason ongelma säilyisi. Niin just.